Olet sitten kauppias, valmistaja tai jälleenmyyjä. Tavoitteesi on kasvattaa liiketoimintaa. Keinoja tähän. Saatat tarvita esimerkiksi laajemman tuotevalikoiman, haluat nopeuttaa varaston kiertoa tai lisätä jälleenmyyjien määrää. Joka tapauksessa tarvitset enemmän myyntiä sekä laadukkaat ja nopeat toimitukset asiakkaillesi. Matka tavoitteeseesi voi olla kaikkea muuta kuin suoraviivainen, koska tilaukseen liittyvät tiedot ja materiaalivirrat eivät aina kohtaa. Tarvitaan keino, jolla yhdistää kaupan ja tavaran toimittajien tietovirrat ja materiaalivirrat sujuvaksi kokonaisuudeksi, tehden tämän lisäämättä varastoon sidottua pääomaa. Postin ratkaisu tähän on PostiGlue-pilvipalvelu. Kaikki hyötyvät. Tavaroiden kierto nopeutuu ja myynti kasvaa. Asiakkaasi ovat tyytyväisiä.